Huhhuh, hyvää huomenta, rakkaat katsojat. Pitkä Lampi ja Pöllyvaaran maastossa alettaa olla. Joo, oli nuoremmalla lapsella tuossa maastojuoksukilpailut hiukassa, niin kävin kahtumassa ne ja yhdistin myös oman maastojuoksuni tähän hommaan, ja jota tulleekin oikeastaan päivittäin harrastettua. Mutta joo, hiukasta tänne on muuten sitä uimaran alta 3.3. Tiedoksi saatettakaan, pitää tulla jo tuon Saapsuperän tien yli. Ja katsokaapa mitkä maisemat. Aivan mahtavaa, alkukesäiset. Alkaa semmonen metsän tuoksu olla jo oikein niinku, ja mahtavaa mennä. Ja hyvin kulukko. Kevyyttä hölökkeli. Otahan 3.3, pyörällä tuli hiukka. Nyt jos hölökkäis tästä pois, tulisi 6.6, eli tämmönen lyhyempi lenkki. Voi riittää tälleen lepopäiväksi. Joo. Mutta ei mitään sen kummempia tässä. Ei ole mitään asiaa jälleen kerran. Ja vai onko? Ei tuu nyt mieleen just nyt. Pitää ruveta ottaa vähän evästä tässä. Otahan nyt tiikeri tiistai. Tiger Tuesday. Likastetaan kuitenkin vähän tuonne. Nämä on hienoja maastoja. Nämä eilen oli suunnistusharjoitukset tuossa. Niin, hyviä maastoja. Mennä ja liikkua ja harrastaa. Siis lapsen suunnistusharjoitukset. En itse harrasta suunnistusta. Mutta mielenkiintoista hommaa kyllä sinänsä. Joo. Ei mulla mitään muuta. Mä lähden tästä hiukkaan päin. Rauhaa ja rakkautta. Kaikkea hyvää. Ja nähdään seuraavalla videolla. Kes rivii.